Tänään on tiedossa ihan sairaan hauska päivä. Mä uskon ainakin niin, että tulee todella todella hauskaa. Meillä on testattavana Ford Escort MK1 nelosryhmäläinen BDA, mikä on sanotaan rallimaailman ihan ykköspelejä ja siitä on niin kuin kaikki legendat syntynyt. Nyt meillä on hieno yksilö testattavana, todella hienosti rakennettu ja kaikki on niin viimeisen päälle tehty, kun käytiin katsomassa sitä ekan kerran tuossa, että nyt lähdetään kokeilemaan. En mä tiedä mikä muu on mennyt, onks musta tullut vanha, mutta kaikki pelit tuntuu ihan sairaan hienoa vetää. Ja tämmönen Ford Escort nelosryhmäläinen MK1, hei, ihan kipeä, tää on niin hienosti rakennettu auto. Kone on ihan mieletön tommonen PDA-moottori, viislovinen laatikko, ykkönen vielä alhaalla. Kaikki toimii teknisesti niin hienosti, tää on todella todella hieno peli vetää. Ja se on aina vähän niinku sillä lailla mielenkiinnolla odottaa, että mitähän tänään ja miltähän tää rupeaa tuntumaan, mutta kai se tässä jäisi kaikki tämmönen näin, kun saa vähän niinku kääntää rattia, niin tuntuu aina hyvältä. Mutta historiikkipelit nykypäivänä, niin kuin mä oon monta kertaa sitä sanonut, että eihän ne niinku historiikki on väärä sanonta niille, kuinka hienosti nämä on nykypäivänä rakennettu ja tekniikka, kaikki on tehty niin viimeisen päälle, kuitenkin vanhaa kunnioittaen ja tietysti luokitusten mukaisesti, mutta sitten kun täytyy muistaa se, että kuitenkin iskarit on vähän kehittynyt, eniten ehkä renkaat on kehittynyt ja kuinka tämmöiset uudemmat renkaat niin kuin toimii tämmöisissä vanhoissa autoissa ihan mielettömän hyvin. Pito on todella hyvä, ajettavuus hieno ja kun ei ole minkäänlaista ylimääräistä täällä, kaikki on perustekniikkaa, selkeää, toimivaa. Ei ole minkäänlaista ylimääräistä hässäkkää. Ainut hässäkkä aiheutuu tietysti kartturista. Jos saisi yksin vetää koko ajan, niin tämähän olisi ihan taivasta.